Moi. Hello ihmiset, mä oon Elina ja tässä videossa mä kerron teille 10 asiaa, mitä voi tehdä, kun on kipeä. Ja mulla tuli siis tää idea tähän videoon siitä, koska niinku ehkä vähän äänestä kuuleekin, mä oon tällä hetkellä kipeä. Jee! Yeah. Ja siis mä oon ollut kipeä nytte muutaman päivän. Mä oon ollut just silleen pois koulusta niin kuin kotona tälleen. Nyt mä oon silleen paljon paremmassa kunnossa, mut kun mä eka tulin kipeäksi, niin sit mulla oli niinku kuumetta sitten ja koko ajan pyörytti. Niinku mulla oli ihan kunnolla niinku nenä tukos silleen, ihan kunnolla se edelleenkin vähän, mut niinku kyllä pystyy hengittämään nenän kautta tälleen. Sitten kurkku ihan niinku silleen tuntui, että oli ihan niinku joku siili kurkussa. Ja joo, mutta ollaan menossa jo parempaan suuntaan. Mulla on vaan parin päivän päästä tanssiesitys, niin siihen mun on kyllä niinku ihan pakko olla kunnossa. Ei nyt vaan niinku parannellaan ihan täysiä. Joo. Mutta mäpä esittelen mun taustan. Siis mä hankin uuden joogamaton. Tadaa! Tää on tämmöi, mikä tää on? Korkkimateriaalia tai tämmöstä. Yes, yes. Wow. Joo, mutta niin. Siis idea tähän videoon tuli siitä, että siis mä eilen tai toissapäivänä olin niinku silleen, että niinku hitsi, mulla on tylsää, että sit mä niinku laitoin mun kavereillekin viestiä silleen, että hei, että niinku entertainatkaa mua, että niinku mitä mä tekisin, niin sitten mulla oli semmoinen fiilis, että niinku, niinku muillakin on varmasti tylsää, kun ne on kipeitä, joten nyt mä keksin asioita, mitä voi tehdä, kun on kipeä, ja sitten tein niitä, ja sitten nyt mä jaan teillekin, mutta joo. Aika pitkä intro tällä kertaa, mutta ei se mitään. Mun piti vielä sanoa jotain. Niin, kyllä. Eli ennen kuin aloitetaan video, jos sä oot ihan kunnolla kipeä, että niinku sä et pääse pois makuasennosta, niinku välillä on, niin oikeesti älä sitten tee kauheasti mitään, että nuku, lepää ihan kunnolla. Mutta joo, nukkuminen on tosi tärkeet, kun on kipeä. Eli joo, jos sä oot ihan kunnolla kipeä, niin sit vaan nuku. Joo. En ole mikään lääkäri, mutta niinku, joo. Sitten aloitetaan. Eka asia on tosi simppeli, tosi basic, mutta lukeminen. Lukeminen on siis oikeasti ihan superkivaa, varsinkin jos on joku tosi hyvä kirja. Mä oon tällä hetkellä esimerkiksi lukemassa semmoista... Mikä sen nimi oli? Mä unohdin sen riippukeinuun. Se on ollut ulkona yön yli. Hups. Herra jestas. Se oli se, että molemmat kuolevat lopussa, joku tämän tyyppinen. Mutta siis mä just taisin unohin sen riippukeinuun. Joo. Kohta mä teen tätä asiaa, tätä toka asiaa, kun mä käyn hakea sen, eli toka asia ulkoilu. Joo, eli apua, siis ihan niinku... Joo, siis mä olin... Eilen mä luin siis siinä riippukeinossa ulkona, sitten mä niinku, mä en tiedä tuliks mun nälkä vai mitä tapahtui, mutta sit mä niinku menin sit sisälle tekemään jotain. Todennäköisesti mä tulin tekemään jotain ruokaa. Joo, ja sit syömään, joo. Mut siis mä jätin sen mun kirjan sinne ulos riippukeinoon, ja sitten nyt on näköjään jäänyt sinne, mutta ei voi mitään, mä hain sen tämän jälkeen. Joo. Ups. Mut joo, toka asia on ulkoilu. Ulkoilu on ihan super hyvää, ja niin kuin mun äiti ainakin aina pakottaa mut ulkoille, kun mä oon kipeä, koska raitisilma on oikeesti hyväksi. Ja sitten siitä tulee vaan niin paljon parempi fiilis, varsinkin jos on jossain metsässä tai jossain just niin kuin kunnon niin kuin luonnossa. Mut ulkoilu auttaa oikeesti tosi paljon. Joo. Hyvä mun sanoa. Mä oon tän koko päivän ollut sisällä vaan niinku. Joo. Mutta ulkoilu on tosi hyväksi. Sitten kolmas asia on askartelu. Askartelu on mun mielestä ihan superkiva niinku ajanviete, varsinkin jos on niinku silleen kipeänä ja sitten ei oikein pysty tehdä mitä normaalisti tekisi. Esimerkiksi mä olin just mun äidille, mä eilen puhuin silleen niinku, että mä en oo ollut kipeänä nyt niinku pitkään aikaa silleen niinku kunnolla kipeä. Mulla on ollut vähän jotain nuhaa tai tämmöstä, mutta en ollut silleen kunnolla. Niin sit mä niinku sille päivittelin just silleen, että tää on niin outoa, kun ei voi niinku liikkuu, ei voi silleen urheilla tälleen.
että niinku ei voi tehdä semmosia näistä normiasioita, mitä yleensä tekee, mutta sit askartelu on tosi kivaa semmoista rentoa puuhaa. Et esimerkiksi meidän Elina Sofia YouTube-kanavalla, mikä mulla on mun pikkusiskon Sofien kanssa, niin sieltä ainakin löytyy tosi paljon semmosia ohjattuja askarteluita. Ja sitten voi myös tietenkin itse keksiä jotain tosi hauskoja, mutta askartelu on tosi kivaa. Sitten neljäs asia, taas tosi perus, mutta jonkun leffan kattominen. Mä en suosittele, en oo taas mikään lääkäri, mutta ainakin mulla itsellä tulee vähän semmoinen olo, jos mä katon niinku liikaa tai ruutuu kipeänä. Mut niinku, jos katsoo vaikka jostain sohvalta silleen niinku kauempaa, jos ei katso silleen puhelimen ruudun, vaan niinku, jos katsoo vähän kauempaa, niin sitten niinku esimerkiksi pelkkäistä tai leffaa tai tämmöistä, niin se on ainakin mulle henkilökohtaisesti on niinku paljon parempi kipeänä kuin vaikka jonkun puhelimen kattaminen. Niin sitten just jonkun kivan, semmosen feel good, positive leffan kattaminen on kyllä tosi kiva, mut joo. Älkää olko silleen liikaa ruutujen edessä kipeänä. Ja muuten tämmöi väliräntti tähän, että siis musta tuntuu, että niinku kaikki on kipeänä nyt niinku tähän aikaan. Siis että jotenkin, siis ensinnäkin mä sain tän niinku mun äidiltä. Tai mun äiti ei niinku koskaan kipeä, mutta nyt se oli kipeä ja sitten sairastutti mutkin. Ja sitten mun paras kaveri ei saanut tätä mun kautta, koska mä en ollut koulussa silloin, kun mä olin kipeä. Mä sain sen niinku viikonloppuna ns. Ja sitten mä oon ollut pois koulusta. Mut joo, se ei saanut sitä multa, mut sekin on nyt kipeänä. Sitten monen mun tanssikavereista on kipeänä. Ja sitten niinku porukka on vaan tosi paljon kipeänä nyt. Joo. Varmaan liikkuu jotain, mut hei, hyvä, että nyt ei jos kaikki sairastaa tämän, niin sit se on niinku ohi. Et sit ei enää ihmistä kipeänä. Mulle toi niinku kävi järkeä, mutta mä en tiedä, tajusteks te. Viides asia on semmoinen tosi kevyt venyttely. Mä en suosittele, että niinku liikkuu kauheasti, jos on silleen vielä näissä alkuvaiheessa sitä kipeyttä, mitä sairautta tai silleen. Mut esimerkiksi nyt, kun mä oon jo silleen ns. Parantelen, niinku mä oon jo silleen joo, mun aivot nyt ei toimi. Okei, eli kato, mä tarkoitan tätä, että jos niinku sä just sairastuit ja sit sä oot vielä kunnon silleen kipeä, niin älä sitten kauheasti liiku, mut jos sä oot silleen suht parantunut melkein ja silleen, sulla on enää vähän juttuja, niin joo, niin sitten sä voit. Okei, joo, sori, jos et tajua. Mäkään oikein tajua, mitä mä nyt selitän. Joo. Moi tosi kevyt pieni venyttely, että saa sit kropan taas silleen hereille. Että sitten kun on taas ihan täysin terve, niin joo. Hei. Mä oon vähän pettynyt tähän mun suomen kielen taitoon tässä videossa. Okei, en aivastakaan näköjään. Siis mä tunsin ihan siihen, että mä tuntui ihan siihen, että mä aivastaisin, mutta en mä sitä aivastanutkaan. Missä mä olin? Kuudes asia, piirtäminen tai värittäminen. Mä tykkään just tosi paljon piirtää tai värittää just kipeänä, koska siis se on just semmoista tosi ns. Easy, rentoa, puuhaa. Ja sitten se on kans niinku tosi hauska, kun voi niinku vaikka samalla kuunnella jotain musiikkia tai äänikirjaa tai tämmöstä. Ja sit vaan niinku chillailla. Seitsemäs asia, mitä tehdään kipeänä, on soittaa videopuhelu sun kavereille tai muille läheisille. Tähän ei ole tarvitse mitään selitystä oikein. Siis se vaan niinku piristää tosi paljon ja sitten kun on kipeänä, niin sitten on niinku aikaa just sille puhua vaikka vähän pidempäänkin puhelua. Ja joo, soittaa läheisille. Sitten kahdeksas asia, mitä tehdään kun on kipeä, on tehdä jotain hyvää ruokaa tai leipoa jotain. Mulle ainakin tulee siitä ihan superhyvä fiilis, jos mä niinku teen jotain hyvää ruokaa tai samalla kuuntelen jotain musiikkia ja sitten niinku, se on mun mielestä vaan tosi hauskaa. Niin hyvän ruoan tekeminen. Sitten numero 9 on, että tää ehkä vähän liittyy tohon elokuvan kattomiseen, mutta jonkun uuden sarjan aloittaminen. Mulla ainakin niin kuin henkilökohtaisesti sille, on silleen, että niin kuin mä vaan ei jotenkin saa aikaiseksi aloittaa jotain uutta sarjaa. Tai silleen, että niin kuin mä oon vaan niin kiintynyt niihin sarjoihin, mitä mä niin kuin katon.
Että sitten niinku, uuden sarjan aloittaminen vaan niinku, se tuntuu niin semmoiselta isot niinku, askeleet tai silleen. Mutta siis just jonkun Netflix-sarjan aloittaminen, jonkun TV-sarjan, niin siis kipeänä, niin sulla ei ole muuta kuin aikaa. Niin aloita se uusi sarja. Nyt on se hetki. Muuten kommentoikaa, että mitä niinku, TV-sarjat olette tällä hetkellä katsomassa. Siis mä oon aina katsomassa Frendejä, sitä ei edes tarvitse kysyä, mutta mä nyt just aloitin, no en nyt just, mä katson jo muutaman kuukauden, no en mä tiedä, pari kuukautta. Siis tota Desperate Housewives, siis Sofia, mun pikkusisko, on saanut mut ihan koukkuun siihen, siis ekan kerran kun me katsottiin sitä yhdessä, niin mä olin ihan silleen, mitä tää on, että mä ehkä ei ole ihan mulle, sit oikeesti muutaman jakson jälkeen mä olin ihan niinku koukussa. Sitten 10. ja vika-asia on nukkuminen. Nukkuminen on ihan super tärkeää muutenkin, mutta varsinkin kun on kipeänä. Joten muistakaa oikeasti nukkua. Uni on tosi tärkeää. Silloin aivot ja kaikki kroppa ja kaikki lepää. Mut joo, tässä oli nyt tää mun video. Toivottavasti tykkäsitte. Ja kommentoikaa, että ootteko tekin kipeänä tällä hetkellä ja että ajatteko tehdä näitä asioita. Koska jos musta tuntuu, niin kuin mä sanoin aiemmin, että niin kuin moni on tällä hetkellä kipeänä, että jotain onkin liikkeellä. Mutta joo, kiitos paljon, kun katsoit tämän videon. Joku tämä video, tilaa mun kanava, seuraa mun Instassa. Nähdään seuraavassa videossa, moikka!